Moikka moi ja tervetuloa uuden tutoriaalin pariin. Tällä kertaa tehdään toppaloimi ja mä teen ihan tällaisen perustoppaloimen niin kuin toppakankaasta. Ja mä näytän myös teille, miten tehdään tällainen niin sanottu toppakangasimitaatio, jos teillä ei ole tätä toppakangasta. Ja aloitetaan sitten, että mitä tähän loimen tekemiseen tarvitsee, mitä materiaaleja. No molempiin loimiin sä tarvit hepan, jonka päälle sä sen teet, tai sitten vastaavasti mitat siitä, että minkä kokoinen loimi pitää olla. Sitten tarvitaan sakset. Ja tietysti itse se kangas, mistä tehdään. Ja sitten loimen hihnoja varten, mulla on täällä tällaisia eri värisiä tekonahkasuikaleita, niin mä sitten katon niin kuin noihin väreihin mätsäävät hihnat. Ja hihnoja varten tarvitaan myös soljet. Noin materiaalit tarvitaan niin kuin molempiin loimiin. Ja sitten tätä, niin kuin, jos tekee toppakankaasta, niin tarvii myös kuumaliiman, tai sitten neula ja lankaa, tai ompelukone. Ja sitten kun tehdään tämä imitaatioloimi, jos teillä siis ei ole toppakangasta, niin tähän tarvitsee ompelukoneen. Ja suht samanväristä lankaa tietysti, mitä tää kangas on. No sakset tietysti, jonkinlainen viivotin tai mitta. Ja sitten myös kynä. Mä mieluusti käyttäisin tähän kankaaseen jotain niinku valkoista kangaskynää tai valkoista puuväriä, mutta mulla oli vain lyijykynä, joten mä käytän lyijykynää. Ja mä aloitan ihan tästä perustoppaloimesta, eli miten tehdään toppaloimi niinku tästä toppakankaasta. Tää on periaatteessa ihan sama kuin normaali loimen tekeminen. Eli jos teillä on toppakangas, niin se ei hirveästi eroa siitä normiloimesta. Mutta mä näytän nyt kuitenkin, miten se tehdään. Ja sitten vielä yksi lisäjuttu, mitä mä aion tähän toppaloimeen laittaa, niin mä laitan siihen yläreunaan tällaisen pehmusteen. Niin mä otin sitä varten tällaista tehtykangasta. Siihen voi käyttää myös vaikka ihan perusfliiseä tai jotain karvakangasta. Ja se pehmuste ei tietenkään pakallinen, mutta mä ajattelin nyt tehdä. Niin mä otin 2 eri väristä ja päätän sitten, että kummasta mä teen sen pehmusteen. Niin ja tätä toppakangasta saa siis ihan kangaskaupoista. Muistaakseni tää on nimellä tikkikangas. Siitä on aika kauan kun mä oon kangaskaupasta tätä ostanut. Ensimmäinen asia mitä meidän pitää tehdä, niin meidän pitää mitata tämä toppakangas oikean kokoiseksi. Tuossa hevosen päällä tai sitten niiden mittojen mukaan, jotka teillä on. Elikkä otetaan täältä nyt tämä meidän malliheppa, joka tänään on tosiaan tuikku. Ja sitten otetaan tää kangas. Ja tästä kankaasta pitäisi niin kuin mitata silleen, että se lähtee suurin piirtein tästä hevosen kaulan puolivälistä. Tai riippuu vähän, että missä te tykkäätte pitää hevosen loimea. Jotkut pitää sitä täällä paljon alempana ja jotkut sitten pitää sen täällä tosi ylhäällä. Mutta mä tykkään tehdä sen niin, että se on tässä suunnilleen kaulan puolivälissä. Sitten tosiaan mitataan se, niin kuvitellaan vähän, että taitettaisiin tätä reunaa jonkun verran. Sitten mitataan sitä kaulan ympäri, tulisi niin kuin toiselle puolelle. Ja silleen, että se nyt ei ihan tulisi tähän niinku keskipalan kohtaan, vaan että nämä reunat jäisi sitten niinku tänne sivuille. Ja tää kangas onkin nyt ihan sopivan kokoinen. Ja pituus on sitten ihan sen mukaan, mitä te haluatte. Tää tulisi suunnilleen tuikulla tänne kepin puoliväliin ydettymään, kun ollaan taitettu nämä reunat. Eli mittaatte sopivan kokoisen loimen, minkä te haluatte sille tehdä hepalle. Ja mä nyt en tällä kertaa tee mitään niin kuin muotoilua näihin loimiin. Mä oon yhden muotoilun loimen tekemisen näyttänyt sillä mun loimitutoriaalilla. Mä linkkaan sen tonne videon kuvaukseen. Eli jos haluatte tehdä tästä vähän muotoilumman, niin voitte käydä sieltä katsoa tutoriaalin. Mutta mä teen tästä nyt ihan perus yksinkertaisen toppaloimen, eli tällaisen vähän niin kuin suorakulmion muotoisen. Ja sitten kun ollaan leikattu oikean kokoinen pala, niin meidän pitää kääntää nämä kaikki reunat, koska te näette, että tämä reuna on tällainen vähän epäsiisti ja se saattaa sitten lähteä tästä purkautumaan, jos tätä ei niinku viimeistellä tätä reunaa. Elikkä ihan jokainen reuna, nämä 4 reunaa, mitkä tässä loimessa on, jonkun verran tästä reunasta, ihan joku noin sentistä 2 senttiin taitettaisiin tälleen niinku nurjalle puolelle, että tämä reuna olisi sitten siistitympi. Ja sitten joko kuumaliimalla liimataan tää tähän niinku kiinni, tai sitten voit ommella käsin tai ompelukoneella. Mä ihan kuumaliimaan nämä reunat. Elikkä seuraavaksi vaan taitetaan nämä kaikki loimen reunat. Tässä ei kauaa mennyt, kun teki tosiaan kuumaliimaamalla. Ja nyt meillä on tosiaan jokainen reuna tällainen siisti. Ja seuraavaksi oikeastaan me tehdään vaan nämä niinku loimen hihnat. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä tähän 2 hihnaa. Ja sit mä teen vielä ton pehmusteen. Mä voisin tehdä sen pehmusteen valkoisena ja sitten myös hihnatteen valkoisesta. Elikkä leikataan tästä nyt suunnilleen sentin tai 1,5 sentin levystä hihnaa. Se voi tosiaan tehdä tekonahasta tai esimerkiksi nailonista tai sitten jostain muusta nauhasta hihnasta. Ja mä teen 2 hihnaa, niin leikkaan suunnilleen tarpeeksi molempiin. Sitten mitataan nämä hihnat oikein pituiseksi. Elikkä loimi tähän hevosen päälle. Ja sit mä otan tän pitkän hihnan, jonka mä täältä leikkasin. Ja leikataan nyt vähän niin kuin sinne päin. Elikkä tää tulisi tälle puolelle kiinni. Ja mä mittaan sen sillä, että se ylettyisi tästä suunnilleen ylittä. Elikkä leikataan nyt vaikka tämän pituisia hihnoja.
Eli siinä olisi nyt 2 tämän pituista hihnaa. Ja sitten, koska mä tein niin kuin 2 hihnaa tähän, eli yksi tulee vähän ylemmäs ja toinen tulee alemmas. Tää matka on tästä vähän leveämpi kuin mitä täällä ylhäällä, niin mä leikkaan jotain ehkä 1-2 senttiä pidempiä hihnoja vielä. Elikkä vielä 2. Eli nyt meillä on tässä niin kuin 4 hihnaa, mutta ihan hyvin riittää siis 2. Seuraavaksi vaan kiinnitetään soljet. Mä otan tällä kertaa tällaisia aitoja vähän isompia, noin 15 millisiä solkia. Ja sitten voi tehdä ihan saksilla sen reijän. Ja koska tää on tekonahkaa, niin mä teen reikäpihdeellä näihin päihin reijät, jotta mä saan soljen sitten kiinnitettyä. Eli toisen pidemmän hihnan ja sitten toisen lyhyemmän hihnan päähän. Sitten vaan kiinnitetään nämä soljet näiden hihnojen päähän. Eli mä tein tosiaan tuolla reikäpihdillä reijän. Niin pujotetaan tää ja sitten tää niin kun soljen piikki menee tosta reiästä läpi. Eli näin. Sitten mä vaan kuumaliimaan sen tosiaan kiinni tohon ja sitten toiselle soljelle sama. Näin. Siinä on soljet hihnojen päässä. Sitten seuraavaksi mä vähän mittaan tuossa hepan päällä, että mihin kohtaan mä laitan nää ja sitten, että jos mä vähän lyhennän näitä vielä. Niin otetaan täältä tää meidän heppa ja sitten taas vaan loimisen ympärille tähän suunnilleen siihen korkeuteen, mihin se tulisi. Eli tossa. Mä laitan sen vähän tästä nuppineuloilla nyt kiinni, niin on helpompi sitten näyttää teille. Elikkä sitten otetaan tää lyhyempi hihnanpätkä, se tulisi tosiaan ylemmäksi. Ja koska tähän reunaan tulee vielä se pehmuste, se tulee olemaan jotain 2 senttiä, niin mä en laita tätä tähän niin kuin ihan hirveän ylös jonkin ehkä tähän kohtaan. Suunnilleen mitataan silleen, että tää solki tulee about tähän niin kuin kaulan puoliväliin ylettymään tää niin kuin solkipuoli. Sitten täältä toiselta puolelta tulee se vastinpuoli. Suunnilleen tossa kohtaa. Ja se sitten riippuu ihan teistä itsestä, että kuinka paljon te haluatte tätä päätä tähän niin kuin jättää. Mä ehkä jonkun verran lyhennän sitä. Ja sitten mä niin kuin pyöristän, leikkaan pyöreämmäksi tämän pään, joka tähän jää. Eli näin. Mä tein niin kuin näistä kulmista tällaista vähän pyöreät. Tää olisi nyt sopivan mittainen tuohon kohtaan suunnilleen. Sitten mä mittaan tämän toisen hihnan. Mä jätän tähän jonkun niin kuin ehkä 2 senttiä näiden välille. Ja sitten tämä kanssa mitataan silleen, että tää tulisi suunnilleen tähän kaulan keskikohtaan. Ja sit vaan leikataan se saman pituiseksi kuin tämä ja pyöristetään tää pää. Tässä on nyt toi ylempi hihna ja alempi. Sitten me tarvitaan niille ne vastinparit, eli jotka menee tästä niinku soljen läpi. Ja ne on leikattuna täällä, eli lyhyempi tulee tuohon ylös ja vähän tää pidempi tähän alempaan. Mä leikkaan nyt näistä toisen pään tuollaiseksi kanssa niinku pyöristetyksi samalla tavalla kuin noissa solkipuolissa. Nyt on tosiaan näissäkin tällaiset pyöristetyt kulmat. Seuraavana vaan kiinnitetään nää tonne loimeen. Mä katon tästä nyt vielä oikean korkeuden, mihin mä halusin nää kiinnittää. Ja sit vaan kiinnitetään tuohon loimeen. Ja kun on eka saatu kiinnitettyä, niin voidaan ottaa tää tästä hepan päältä pois. Ja sitten tää vähän pidempi hihna, niin tää tulisi tosiaan tähän alemmas. Niin katsotaan se tästä oikeaan kohtaan. Mä jätän tähän näiden väliin ehkä joku 3 senttiä. Sitten vaan kiinnitetään tää samalla tavalla. Ja se olisi siinä. Sitten tarvitaan nämä vastinparit näille. Sen mä tykkään mitata yleensä silleen, että mä taitan tän loimen niinku tällä tavalla. Niin mä saan sitten mitattua tästä nämä niinku täysin vastakkaiset kohdat. Eli nämä hihnat, jotka menee tuosta soljen läpi, niin mitataan tismalleen toiselle puolelle niinku vastakkaiseen kohtaan. Ja sitten kiinnitetään tähän loimeen. Näin. Nyt meillä on nämä vastinkappaleet tässä. Seuraavana taas laitetaan tää hepan päähän ja mitataan nämä oikein pituiseksi. Tehdään reijät ja sitten lyhennetään päätä, jos tarvii. Eli takaisin hevosen päähän. Sitten vaan pujotetaan niin tää hihna tästä soljesta läpi. Laitan myös tuon toisen, että tää nyt pysyy tässä. Sitten katsotaan, että se loimi on suunnilleen siinä kohdassa, missä te haluatte sen olevan. Ja sitten vaan tehdään reijät tähän, jotta toi niin soljen piikki pääsee siitä läpi. Ja koska tästä tulee tosiaan myyntiloimi, niin mä tykkään tehdä yleensä 2 tai 3 reikää. Eli ensimmäinen tulisi tähän niinku tohon suunnilleen, sitten toinen ja 3. Ja sama tähän ylempään sitten. Ja mä teen nämä reijät tosiaan reikävihdillä. Nyt on tosiaan reijät tehty. Sitten vaan pujotetaan tää loppupää tästä soljen läpi. Näin ja myös tää alempi. Ota noin. Mä varmaan lyhennän molempia joku niinku 0,5 sentistä senttiin. Ja sit mä viimeistelen sen pään, eli leikkaan siitä sellaisen vähän niinku kolmionmallisen. Siinä on nyt hihnat. Ja niissä on tällaiset niinku siistityt päät nyt. Viimeisenä sitten tähän toppaloimeen on sitä pehmuste. Eli mä päätin tosiaan, että mä tein valkoisesta tettystä. Ja mä leikkasin tällaisen. Tää on noin 6 senttiä. Tää pala, eli tällaisen pitkän palan. Tää on koko tän niinku loimen reunan mittainen. Tästä voi tehdä vähän lyhyemmän, mutta mä ajattelin, että mä tekisin tällä kertaa
niin, että se ylettyy ihan tän niinku koko reunan ympäri, eli ihan tästä niinku reunasta asti. Ja itse voitte päättää, jos teette tämän pehmusteen, että miten paljon te haluatte sitä tähän reunaan. Sen voi tehdä ihan hyvin pienen, tai sit sitä voisi tehdä tällaisen niin paljon leveämmän. Mä ajattelen, että mä voisin jättää ihan pieneen kuin puolen sentin raun tähän niin hihnaan, että se ei tulisi ihan kiinni siihen. Eli tästä tulisi joku tällainen noin 3 sentin pehmuste. Eli se pitää taittaa tämän niin reunan ympäri, jotta tää reuna jää tällaiseksi siistimmäksi. Koska jos se vaan niin liimaisi tähän tai ompelisi tähän, niin sittenhän se jää tällaiseksi reuna. Joten se pitää laittaa tästä niin reunan ympäri. Ja mä teen sen ihan tähän kulmaan asti. Eli siitä tulisi suunnilleen tällainen. Ja mä aloitan sillä, että mä liimaan ensin tän joka tulee tähän oikealle puolelle. Ja katon tarkasti, että tästä tulee yhtä leveä tältä koko matkalta. Eli tähän jää noin 3 senttiä. Laitan tosiaan liimaa tähän. Ja sit vaan taitetaan se tähän oikealle puolelle. Senhän voi tietysti ommella, jos haluaa, mutta mun mielestä teddyssä se ompele jää sitten vähän näkyviin tähän, joten sen takia teen kuumaliimalla. Sitten vaan jatketaan, katsotaan, että tulee yhtä leveä joka kohdasta. Sitten vaan laitetaan liimaa ja liimataan se kiinni. Näin. Nyt tää on tosiaan koko tältä matkalta. Sitten mä taitan vielä nämä kulmat. Leikkasin pienen aukon tähän nurjalle puolelle, jotta mä saan tän sitten siis käännettyä tähän. Ja sitten myös tää toinen kulma samalla tavalla. Nyt on molemmat kulmat tehty. Se on tosiaan täällä toisella puolella vielä irti. Elikkä nyt vaan liimataan tää tänne nurjalle puolelle. Ja siinä. Nyt on yksi loimi valmiina. Elikkä tämän näköinen ihan yksinkertainen perustoppaloimi, jossa on tosiaan tää pehmuste ja 2 hihnaa. Mä näytän tätä vielä vähän paremmin tuossa hepan päällä, mutta seuraavaksi tehdään toi toppaloimi-imitaatio. Ja tehdään se tosiaan tolle violetille fliiselle. Elikkä miten tehdään NS-feikki-toppaloimi, tässä tapauksessa fliisestä. Aloitetaan ihan sillä, että mitataan tästä kankaasta sopivan kokoinen pala tossa joko hepan päällä. Mutta mä mittasin nyt tällä loimella, jonka mä tein. Mittasin leveyden ja sitten suunnilleen pituuden samanlaiseksi. Sellainen, että se mahtuu hepan päälle. Tuolla lyijykynällä mä piirsin tänne, eli tässä on se loimen alareuna. Ja sitten tässä on toinen sivu. Ja se, miten me saadaan tää fliise nyt näyttämään toppakankaalta, niin meidän pitää tavallaan tehdä siihen nämä tällaiset raidat, jotka näette tässä. Eli tässä on ommelta, menee tällaisia viivoja tästä näin, tästä tulee tällaisia ruutuja. Tämä kuvio pitäisi saada ommeltua tähän fliiseen. Ja sitä varten mä oon jo tähän piirtänyt nämä viivat, jotka mun pitäisi ommella. Mä aloitin ihan sillä, että mittasin ensin tähän tämän loimen, pituuden ja leveyden. Ja sit mä aloitin silleen, että mä otin mittanauhan ja mittasin täältä kulmasta sitten tähän alakulmaan tällaisen suoran viivan ja piirsin sen lyijykynällä. Ja sitten mä tein näistä ruuduista 5 sentin levyisiä. Tässä on tää ensimmäinen keskiviiva, jonka mä piirsin. Niin sit mä vaan lähdin mittaamaan siitä 5 sentin päähän toista viivaa. Ja sitten taas 5 sentin päähän seuraava viiva ja taas seuraava. Tosiaan tein koko pituudelta näin päin viivat. Ja sitten kun mä sain ne piirrettyä, niin otin tuolta loimen kulmasta taas tänne toiseen kulmaan, piirsin siihen suoran viivan ja sitten taas sen avulla lähdin mittaamaan aina 5 sentin päähän seuraavan viivan. Elikkä tässä on nyt tällainen ruutukuvio. Elikkä nämä ruudut on tässä tälleen viistosti. Kulmasta kulmaan on piirretty ja sitten aina tähän suuntaan ja sitten myös tuohon suuntaan on tehty viivat aina 5 sentin päähän. Eli siitä tulee tällaisia ruutuja. Kannattaa piirtää tää tälle nurjalle puolelle, koska me ei haluta, että tää kynänjälki tulee sitten näkymään täällä oikealla puolella, joka tulee siis olemaan se näkyvä puoli. Mutta joo, mä leikkaan nyt tän irti tästä, tän palan, minkä mä oon mitannut. Eli tossa on toinen reuna ja täällä on toinen reuna. Nyt meillä on tässä tää loimi leikattu irti. Eli se on tällainen lähestulkoon 4 mallinen pala. Ja tää ruudukko on piirretty niin, että aloitin tuolta yhdestä kulmasta, vedin suoran viivan tänne toiseen kulmaan ja sitten myös tuolta kulmasta on vedetty suora viiva tänne alakulmaan. Ja sitten on 5 sentin välein tehty taas uusi viiva tähän näin päin ja myös näin päin. Nämä on tällaisia noin 5x5 senttiä ruutuja. Mutta nyt lähdetään tekemään sitä itse tikkikuviota, eli näitä ruutuja. Ja sitä varten me tarvitaan ompelukone ja mahdollisimman saman väristä lankaa, mitä tää kangas on. Ja koska meillä on tää kuvio täällä nurjalla puolella, niin meidän pitää tietysti ommella se tänne nurjalle puolelle.
jolloinka täällä niin kun oikealla puolella tulee näkyviin toi ompelukoneen alalanka, eli sekin pitää olla tämän kankaan väristä. Toki tämän voi tehdä myös käsin, mutta suosittelen ehdottomasti tekemään ompelukoneella, koska siitä saa paljon tasaisempaa jälkeä. Ja käsin ommelessa se saattaa silleen mennä pikkusen ryttyyn, joten ehdottomasti kannattaa tehdä tää ompelukoneella. Eli kun on leikattu tällainen oikeankokoinen pala ja sitten siihen on piirretty tämä ruudukko. Ja seuraavaksi sitten tosiaan lähdetään ompelemaan näitä, eli ommellaan ihan näiden viivojen mukaisesti joka ikinen viiva. Eli ensin niin kaikki viivat näin päin ja sitten mä teen kaikki viivat näin päin. Eli tässä on aika paljon ompelemista. Joten ei muuta kuin lähdetään vaan ompelemaan. Tässä meillä on nyt ensimmäinen ommel. Näkyy vähän huonosti kameran kuva tässä valotuksessa, mutta kuitenkin siis tällaisia suoria viivoja vaan ommellaan noiden mukaan, mitä me ollaan piirretty tonne. Joo, mä jatkan tästä nyt tosiaan ompelua ja näytän teille vähän eri vaiheita, että miltä se näyttää. Joo, mä oon nyt ommellut tän niinku näin päin menevät viivat. Katsotaan itse asiassa täältä oikealta puolelta, niin näkyy vähän paremmin. Elikkä tässä nyt nähdään, että on tosiaan noin päin menevät viivat ommeltu. Sitten vaan tosiaan nämä viivat, jotka menee niinku näin päin. Elikkä nyt ollaan puolessa välissä ompelua. Elikkä tässä nähdään, että tänne rupeaa muodostumaan tällaista niin kuin ruutukuviota. Ja tosiaan sekä tää koneen ala- että ylälanka pitää olla samaa väriä. Tai ainakin vähintään tämä alalanka pitää olla niin kuin oikean värinen, eli tässä tapauksessa violetti, koska tämä tulee nyt näkymään sinne oikealle puolelle, koska me ommellaan niin kuin ton kankaan nurjalle puolelle. Niin tämä tulee niin kuin näkyviin. No niin, nyt on kaikkea näiden viivojen mukaisesti ommeltu, eli meillä on tässä nyt ruudukko läpi tämän koko kankaan. Nyt mä leikkailen kaikki nämä tällaiset ylijääneet päät täältä pois, niin voidaan sitten viimeistellä nämä reunat, eli taitetaan samalla tavalla kuin tuossa toppaloimessa, ja tällä kertaa mä ajattelin, että mä teen sen ompelemalla. Eli meidän loimi näyttää nyt tältä. Voitte nähdä tässä nyt tällaisen samanlaisen ruudukon, mikä tuossa toppaloimessa on, eli tää nyt vähän näyttää toppakankaalta. Seuraavaksi vaan taitetaan nämä reunat, eli samalla tavalla kuin tuossa toppaloimessa. Ihan vähän taitetaan tästä reunasta, jotta saadaan sitten näistä reunoista niinku siistimmät. Mä taitan yleensä joku ehkä sentin verran. Ja tämän voisi taas kuumaliimata tai sitten ommella käsin tai ommella ompelukoneella. Ja mä ajattelin nyt tehdä tämän koko loimen ompelukoneella, kun mä oon kerran aloittanutkin. Eli ompelen nämä reunat. Ensimmäinen reuna taitettu ja sitten vaan noin 3 muuta reunaa. Nyt on tosiaan nämä kaikki reunat taitettu, eli ihan jokainen reuna tästä loimesta. Näin. Ja sitten seuraavaksi tehdään vaan noin hihnat. Mä teen tähän loimeen nyt mustasta noin hihnat. Eli mulla oli tuolla nyt valmiiksi leikattuja tekonahkasuikaleita. Ja mä teen tähän myös 2 hihnaa. Niin mä laitan nyt 2 hihnan päähän niin kuin tällaisen soljen. Kiinnitetään tosiaan nyt joko 1 tai 2 hihnan päähän solki. Riippuu kuinka monta hihnaa te haluatte siihen. Mä ompelin tosiaan nyt nämä solit näihin hihnojen päähin. Mä jätin tämän toisen taas vähän tällaiseksi pidemmäksi, kun tää tulee tuohon alemmas kaulaan. Ja se on tosiaan vähän leveämpi kohta. Ja sit mä leikkasin tästä myös vastinkappaleet jo tollaset. Ja mittailin ne tosiaan tuossa hevosen päällä. Tai siis kun loimi oli hevosen päällä. Ja tää on nyt niin kuin tää toinen pitkä reuna tästä loimesta. Eli tää ylempi tuli suunnilleen tuohon. Ja alempi sitten jätän joku 3-4 senttiä siihen väliin. Sitten tonne toiselle puolelle laitetaan nämä vastakappaleet. Ja sitten mä teen reijät niihin ja lyhentelen ja siistin nämä hihnat. Ja sitten meillä onkin loimi valmis. Siinä on nyt valmis loimi. Tää toppakangas-imitaatio näyttää tältä. Eli pelkästään tällainen niin kuin ikään kuin ruudukkoon ompelemalla saadaan tästä tällainen NS-feikki toppakangas. Mä otan vielä tuosta toisestakin loimesta muutaman videoklipin, jotta näette, että miltä se nyt näyttää viimeisteltynä. Ja nämä molemmat loimet tulee tosiaan myyntiin, eli löytyy sitten Shiro Hobby Horses-sivustolta. Linkki on tuolla videon kuvauksessa. Kiitos katsomisesta, toivottavasti tästä oli apua. Ja kuten aina, niin muistakaa ehdottaa seuraavia tutoriaaleja tonne videon kommentteihin. Tällä kertaa tämä tutoriaali oli nyt ehdotetuin, joten sen tein.
Mutta mitä sitten seuraavalla kerralla, niin jättäkää kommentteihin. Ja kirjaan tosiaan ne ylös ja sitten valitsen sieltä sen, jota on eniten ehdotettu. Muista jättää kommentti, tykkäys ja tilaa mun kanava. Ja nähdään sitten ensi videolla. Moi moi!